tainnutkaan huomata teitä, muksut juksut, kun mä olin tekemässä täällä näitä itämaisia harjoitteita. Mä kävin tuolla valaistumisen portaiden ylimmällä tasanteella asti. No niin, ja nokkelimmat pokkelimat teistä jo varmaan arvaileekin, että kuka se täällä naamion takana pilkistää. No, paljastetaan. Minähän se täällä oli. Touko Pouko. Yön musta ninja pinja. Mä ajattelin, että tänään voitaisiin miettiä ihmisen eri puolia niin kuin näiden itämaisten juttujen pohjalta. Ninjat esimerkiksi löysi sisäisen rauhan mietiskelyn ja keskittymisen avulla pavulla. Mutta rauhan lisäksi ihmisessä on olemassa toinenkin puoli. Pimeä puoli. Ja sitä varten mulla on täällä olemassa pikku ylläripylläri. Taisitte vähän pyllättyä vai? Ei. Hei, kattokaa. Tääkin voi olla ihmisen yksi pimeistä puolista. Bombatti. Mut hei. Bompatilla ja ihmisellä molemmilla on olemassa sielu. Me voitais tänään paskarella sellainen. Ja sillä aikaa, kun mä paskartelen, niin te voisitte soittaa tänne mulle ninjanumeroon ja kertoa, onko teillä joskus vetänyt ihan täyttä mustiin. Ja numeronahan on tänne tuttu 0700 665 2 8 3 dolmia ja nelkkukelkku. Okei. Eli se, mitä me tarvitaan sielun askarteluun, on ekaksi muovailuvahaa. Ja tää muovailuvaha me rutataan ja puttataan ja runtataan ja puntataan. Siitä tällainen möykky. Sitten tähän möykkyyn me laitetaan pari lapsuuden ajan ensimmäistä muistikuvaa. Näin. Ja sitten koko komeus me kiedotaan teiniajan muistoihin. Näin. Tässä tää nyt sitten on. Tämmönen se meillä kaikilla on sisällä. Tänne ne kaikki patoutumat ja traumat ja kummitukset ja möröt on ahdettu. Ja joku päivä tää lepii meidän käsiin.